kyllä se saa päin. Hyvässä filmissä aina on niinku nauru. Kyllä nyt saat aloittaa. Mitä se? Saas aloittaa. Reikotaan sit pois. Ja tämän vuoden 2025 joulutarina on Kneppari Eevan jouluvisit Välimaan torpalla. On jouluaaton aatto vuonna 1910. Välimaan torpalla miehen on kaikki navetos ja tallis. No ei kaik, ei Nikolai siellä ole, mut Vihtor ja Jalmar, pojist ja isä Frans ovat tyhjentävässä tallia, naveton, sitä lantaosasto. Niin kuin tiedät, heillä on tariko ja sitten semmoinen iso sontlappio. Ja sen kanssa he lykkävä sontluukoavet jo auki. Ja siitä heitetään ulos sitä mukkaa, kun saada lappiohon tai tarikkohon jotain. Kalina ja Nukkekin on pistet siihen suulin puolelle siksi aikaa. Ja lähtiheone on eres tuolla pihalla. Ja miehet tekevät sitä hommatas ja juttukin käy aika luonikkaasti. Mutta täällä tuvas äit ja Amanda on leipomishommis. Ja Nikolaista on tehty semmoinen apupoika. Hän katto, koska otetaan kakot pois uunista. Ja hän on vähän niin kuin mestar, kun hän hääri siellä. Ja kakoi otetaan ulos ja äiti on tehnyt valmiiksi nousema ja pistetään taas takaisin uunihin. Ja niin hyvä haju leviää ton tuvan puolella. Sitten he ruppevat kuulustelemaan, että mitä äänei kuulu tuolta porstosta. Kauhia kolina ja sieltä on tulos ovi aukke ja sieltä tulee koreitten ja tavaraitten kanssa änke sisällä. Mitä? Kneppar Eeva. Eeva tuo tavaras siihen, mutta ei puhkella mitään. Ja menee ulos uudestas ja tulee seuraavien koreitten ja kasseitten kanssa taas takaisin. Ja tuo nekki tuppaa. Ja sit hän ruppee katlemaan ympärilles. Päivä vaan tähänkin taloon. Tai onko tämä mikään talo? Torp tämä varmaan on ainakin tähän saakka on Välimaan torppa. Sano Eeva ja ruppe riisuma ittiäs ja järjestelemään tavaroi. Äit Maria sanoi, että kyllä onkin hieno, kun oles Eeva tullut. Kun en ole mitään uutissi kuullut monten päivä, ei kukka ole käynyt. Ja sä Eeva kyllä vissisten tiedä kaikki asiaa. No, kyllä mä nyt kaikki lai tiedä. Ja Eeva oikeastaan innostui tästä, kun häneltä kysytään. Juu, viime pyhän Muahjoen kartnoväki. Se tuli ton kirkkoon. Ja se Johansson, katsokaa kun siellä on se automobiili. Johansson ajoi automobiilin kanssa heidän kirkkoon. Ja kaikki kirkkoväki seisoi siellä melkein niin kuin suu auki ja katto sitä ihmettä, sitä automobiili. Sieltä ne tulee ulos. Ei niillä niin kauheasti vaattejakaan ole päällä. Kyllä niillä päällisjaku on vaan. Ja Johansson noikkaili siinä vieressä ja herrasväki menee kirkkoon. Siihen saakka oli kaikki hyvin. Mutta tiedättekö mitä sitten tapahtui? Kun Johanssonin piti pistää se käymään. Ja Johansson veivasi ja se piti semmoisia höräyksiä. Tommosia ääneen. Ei lähte käymään. Ja Johansson veiva. Isolla miehellä oli kauhea hiki, kun se koet saa sitä autot käymään. Ja kaikki väki oli kirkossa tuli jo ulos. Siinä seisoiva hieno rouva ja ihan kartno herrakin vieressä. Mutta ei se auto lähtenyt käymään. Siihen tuli nimismies paikalle, kun asuu liki. Ja kyselemään, että tulisit kartno herrasväki meillä kaffel. Siellä jo rouva pisti parhaimmat kupit paikalle, kun kartno herrasväki on tulos ja tulevat kaihe mielellä sisällä.
kun siellä ulkona on niin kylmä. Ja Johansson jäi ähkimäsin. Välillä se meni konepelli al ja katoi sin ja kolis vähän siellä. Ja sit se meni taas ja jatkoi veivamista. Mut kartnoherrasväki istui jo nimismiehen salis ja joivas siellä kaffetta. Sen puolesta kaikki oli hyvin. Niin, ja tiedättekö mitä Mäkelässä tapahtui? Sanoi Eeva ja jatka. Ja on vähän kuin provast ja innostu lisää. Ajatelkaa Mäkelähän ostet heone. Millain Mäkelässä on raha? Mä en ymmärrä sitä, kun mä menen jotta myymään, ei ne kyllä mitään osta. Mä olen sitä funteeran, että jos ne on saanut jonkun Amerikan perinnön, kyllä niillä voi olla joku sukulainen siellä. Jostain on täytynyt rahatulkko, se uusi heone on kumminkin siinä ostettu. Ja vieläkin tulee juttu. Niin ja se Rönnvalli, se on murheellinen juttu. Oleks sä Maria sitä kuullut? No ja Mariankin leipominenkin pyssä siihen. En ole mitään kuullut. No, Rönnvall on lähtenyt, kun vesi on lauki. Lähten vielä kalastamaan. Kyllä te nyt sen Rönnvallin tiedät, se kalastaja. Erittäin huono uimari. Oikeastaan se olisi laikka uira. Hän on lähtenyt sitten paatin kanssa, oikein seilpaatin kanssa vähän kauemmaksi. Kohti Susikari. Ja sitten oli käynyt niin, että siinä seilisolla tuli joku klummi. Ja hän on ruvennut sitä reeramaan. Ja puron paatista sinne vettehen. Kauhiois, paksuis vaatteisas. No sitten hän on ruvennut killumaan siinä paati syrjäs. Ja koettan päästä ylös. Eikä millä meidän voima riittää. Ja paat keinui niin paljon. Ja viimättäksi se oli jollain tavalla molkattanut sitten kumminkin siinä paattihin. Ihan märkmies. Lähten soutamaan kohden Kaudissaarta. Kaudissaar on seuraava likipaikka. Päässyt sinne ranttahan ja siellä hänen on lautet jonkun tuppahan. Saan kuivan vaatteen ja seuraavan päivän vasta sit sai paatti semmoisen kuntoon, että pääsi takaisin. Semmosi kaikki, mulla nyt on ensimmäiseksi mielessä kumminkin. Jaa niin, mut kyllä mä nyt pistän näitä tavaroja kumminkin levittäin tähän. Ja tuvas on Ulvila, mummu ja Tuffa, Nikolai tietysti on. Ja kaikki menevän liki, kun Eeva ruppe pistämään filti siihen lattialle ja tavara ruppe tulemaan. Eeval on tuo kaupankäynti kyllä ihan veris. Ja tavara riittää. On sitten housua tai mitä kullonkin tarvita. Tähän täytyy vaan kumminauha sit pistää itse. Että on niinku oma kumminauha. Vähän se mukaan kumne se uuman paikkon. On housua, on karamellia, on koruja. Mihin panna suolat ja pippurit ja vanttuut. Ja kaikki löytyy ja huiveja riittää. Sama aika ruppee ovelta kolisemaan. Sieltä tulee miehet tallista. Ensimmäiseksi isä Frans sanoo, mun on kaffehammas nyt semmoisessa kunnossa, että mun tarvitsisi nyt saada kaffet. Jaahas, sanoo Maria. Ja hänellä on jo kuuma vetsiin valminnas, mutta täytyy nokklaarat. Hän ottaa kuppihin sieltä, kun hän on jo suuruksen pistän ja kaata kupillisen takaisin. Niin se kyllä oikein. Täytyy panna kupillinen vettä. Ottaa vesijärvestä kupillisen vet ja se on se hyvä konsti. Kyllä klaarantuko sen tekee. Ja kaffe on valmista ja siitä parantuu sit ottakon tahto. Ja Eeva jatka hommias. On kiiltokuvaa ja jos on uskovainen ihminen, niin hänellekin löytyy rintarossi. Ja koko aika hän pistää siihen lisää tavaroita pöydällä. Ja sit ruppe Frans puhelemaan, että niin ei sul Eeva sit vieläkään sitä miestä ole. No Eeva on naimaton. Kyllä se on nyt semmonen juttu Eeva, että mä ruppeen puhemieheksi tuolla Temperin nipalla. Mä olen aina katton, että te passaisit niin hyvin yhteen. Ja Eeva nauruttaa.
Voi hyvä ihminen Maria, kumne mies sulla on? Se on ihan kauhias. Ja hymy on korvihisak Eeval, kun se on niin hauskastko. Joka kert, kun hän tulee välimaahan, niin Frans Ruppa luvet puhemieheksi. Ja sit se pyytää alennusta aina tavaroista, kun hän on kerran puhemies. Oi auttiko sentä. Ja Mariakin naurutta ja kaikilla hauskasti, että koska se Eeva saa sit se miehen oikein. Mukula ruppe katsomaan. Toisen juova kaffet, jo siellä kaikki tavaroja. Nikolaikin katsoi, että jaahas, siinä on karamellpussi. Pussi karamelleja siellä on. Pistäs pois se. Ei ole makset. Ei katsota makuja ennen kuin ei ole maksettu. Ja Nikolai katsoi niitä pieni killinkeijäset. Saisiko sieltä tuon karamellpussi, mutta ei uskalla vielä mitään puhua. Amanda on jo kauan katsellut kaikki näitä huiveja. On niin valikoiva. Hänelläkin on muutama kolikko on kertynyt. Oi voi, ja siellä on niin paljon ruusui. Amanda Funtera ja Silittä sitä Liina. Sitten hän ottaa ne killinkin sieltä taskustas ja näyttää Eevalle. Eeva katsoo. Ei tullut mitään. Ei täällä saa minkä sorti liina. Siinä on aivan liian hiukan rahaa. Samaan tien isä Frans sanoo, hei meidän Amanda mitään uut liina tarvitsee. Kyllä sillä liina on. Amandalta tulee kyllä niin paha mieli. Mitä tuo isäkin tommosta sanoo? Toisten kuules vielä. Amanda päättää pistää jaku ylles. Ja hän pistää vanha liinan kaulas ja ottaa vanttus ja sanoo, mä menen Jokelahaan. Ja lähtee ovesta ulos. Kyllä se verran harmittaa, kun isäkin tomne on. Mutta toiset tekee ostoksi. Haetaan kovasti. Miehet katto sahan teriä, harjoja, kinttaja. Sitten katto on yhtä naskali. Poikkain tekisi vielä onkel, mutta ei tähän vuoden aikaan mitään onkel pääs. Ja Jalmar löytää nauloi. Hänellä ei ole yhtä naula. Vasar olisi, mutta nauloi ei ole. Siihen tulemaan myöskin mummu ja tuffa. Mummu katle on knapei ja tuffa kattele ommar kenkän kiillotusta sentä on. Ja jokainen tutkii ostoksias ja sitten isä sanoo, että mä maksan. Mummu ottaa lankkerän, kun Eeva nyt jostain se löyräisi, missä se lankkerä, niin mahtaa olla, ei löydy. Mut kyllä se täällä on, mä haen kohta sul. Tämmöstä kankastakin olisi. Maria sanoi, että mä tahdon punaisen hame. Mä olen ai haavein. Ihan punaisesta villahamesta. Se on liian flassuväristä. No ei mitään, Eeva luppa ensi kerran tuorkkoon tulee käymään. Kyllä ai löytyy sitä, mitä rouva tahtoo. Ja jokaisella on jotta jo kädes tuo Nikolai raha riittää karamellpussiin. Hän on aika vehvakas sen pussin kanssa. Nyt hänellä on oma karamelli, en yhtä annois sisaruksille. Tai kai niin pakko yksi antaa. Hän Funtera. Ja tavaran löytää omistajas ja rahaan menevät tietysti Eevan pussiin. Sinnain pistetään kaikki rahaa, kun rahaa tulee. Se on tarkka asia. Ja sinkki lautetaan vaan kaikki pussiin. Pussikin. No, samaan tien ruvetaan sitten jo puhelemaan tai kysellä oikeastaan Eevalta, että missä sä Eeva yössä meinaa olla? Onko sulla mitään yökortteri? Kysy Frans Eevalta. Eeva sanoi, että mä olen ajatellut tuo ontun työ, että mä mensin sin yösseksi. Mut joku sanoi, että Ontulla taas niitä pelimannikeikoi. Et en mä tiedä, onko se Onttu kotonakka. Mut meinaa mennä katsomaan. Maria huuta hella vierestä, kun hän vaihtaa niitä leippisiin Nikolain kanssa uunista ja panee toissi sinne, että kyllä sä meillä voi jouluyli olla.
Saunkamarissa on hyvä nukku. Ei ole kettä varan sitä nyt, ei ole kukkan tulos. Jää pois vaan, kyllä ihan kiva, jos vaan sul passaa. No, kauppaan käynti menee koko ehto. Tulee seuraavas päivä. Ja jouluaatto. Ja mitä on Amanda ja mummu ja äit taikonnut? Pööräs on perunoita. Siellä on sallatti. Siellä on keitetty lihaa. Siellä on itse tehty makkaroi ja maitojuusto. Ja kalja on kans tehty. Ja Kaippene syömä. Ja Eevakin on jäänyt sit jouluksi sinne. Kun syöt. Ja kaikilla on mako niin täynnä, ettei oikein istumaan pysty. Niin isä Frans sanoi, että mä menen käymään tallis. Hän menee tallihin ja heti melkein perähän kuului sukkelään porstosta. Niin kuin joku olisi heittänyt jotain porstolaattialla. Nikolai karaa kattoma ja toisen mukula kans. Ja tuodaan korillinen paketei. Niin se on oikein nimeä. Hyvää joulua Amandalle, lukee Nikolai ja antaa Amandalle oman pakettis. Ja toisillakin on varma niitä kaikki tillukka ja vanttui, mitä mummukin on jatkuvasti kuton koko jouluedun. Ja paketin jaeta, kukin katsoo omaa pakettias. Amanda mielestä se on vähän sukkela. Ei se kyllä vanttuilu olekaan. Ja Amanda tuleekin vähän hätää. Millaita mä nyt saadaan tämä papernaru tästä pois. Lukeeksi mun nimeen? Amandalle. Kyllä se mun on. Se on se huivi. Se on se, kun isä sanoi, että ei meidän Amanda mitään tarvitse. Aika tyytyväinen flikka. Semmoinen tämä vuoden kneppareeva.